Tervetuloa tutustumaan Asamara Onwardin esteettömään hyttiin 4056. Tää on 2 hengen hytti, ikkunallinen hytti ja oikein toimiva meille ollut tässä jo viikon ajan. Täältä tullaan hyttiin sisään, ei ole automaattisesti avautuvaa ovea niin kuin joillakin laivoilla on. Täällä on hyvin kaappitilaa, on henkareita, sitten on kaappi, missä on laatikostoja. Sitten täältä löytyy täältä kaapista toi pallelokero ja sitten täällä on jääkaappi. Ja pöytätilaa, vähän tavarat levähtäneenä, mutta pöytätilaa on ihan kivasti ja täällä vielä sitten lisää laatikoita. Ja sitten on yksi tommonen eurooppalainen pistorasia ja muut on sitten amerikkalaisia malleja eli adaptereja kannattaa olla. Ne unohtuivat meillä tällä kertaa. Tää on mun suihkupyörätuoli, se ei kuulu vakiovarustukseen. Täällä on sitten pöytä. Meillä on tässä vähän siirrelty pöytä ja tuolia ja sitten täällä tämmönen pikkuinen sohva. No, sängyt täällä sitten saa joko yhteen tai erikseen. Me pyydettiin ne erikseen ja vähän vielä siirreltiin niitä tähän keskelle, jäi mulle hyvin tilaa kääntyillä. Täällä on yläpöydät, 2 kappaletta. Sängyt ovat erityisen korkeat. Elikkä tää on niinku paljon korkeammalla kuin mun sähkärinkin istuin. Eli nämä on oikein tämmöset kunnon jenkkisängyt. Eivät ole sähköisesti säädettäviä, mikä on aika tyypillistä laivoille. Sitten täältä mennään kylppäriin. Oi, kuvaajaa päin. Mutta ei ole mitään kynnyksiä, tästä pääsee helposti. Tää on pieni ehkä viemärinhaju ollut, mutta ei onneksi liian häiritsevä. WC-istuin. Sitten on tukikaiteet, tuolla pieni tukikaite seinän puolella tai seinän kiinnitettyinä ja sitten tämän saa täältä laskettua. Lavuaari, todella syvä, mutta ihan hyvä. Se mitä mä olisin tänne kiveästi kaivannut on laskutila. Tässä ei ole niinku mitään hyllykköä tai semmoista, että vaan tonne lavuaarin reunalle saa. Ja sitten täällä on suihku ja suihkussa taittuva istuin, josta yltää hyvin sitten tohon hanaan. Tää on tosi hyvin täällä, ei vettä tulvi, koska näitä ranneja on täällä, kiertää useampia ja tässä oven edessä sitten vielä varmuudeksi toinen, jos kovasti keinuttaa ja vedet liikkuu. Tällainen oikein mukava ja viihtyisä hytti.